Se on hyvä, kun on tonni health regainia per sekunti, niin... Tässä kun varmokin tulee päälle. Siis kun sä oot niinku legit... Vittu... Oi jumalauta, sä lopetat tän pelin vai? Mä vieläkin fokussaa mua, mitä vittua tekee? Okei, estä sä nyt alas. Pääsisikö liikkumaan? Joku kuolee. Kong! Hyvä, kun mulla on execute-rankali tohon settiin vielä tossakin. Settiä sä et kyllä saa alas. Se on joo, se on vähän semmonen ärsyttävä, että... Sen kuu tekee ihan törkeän damagea sun. Mut niin siis... No kato paljon simpalla aadeta. Juu. Kyllä mä uskon, että silti setti vie. Meinaatko? Ainakin näköjään 60 jo. Ja hyvä, kun omat kaksi märisee siitä, että kun vittu setti ultaa muuten. Miten se tekee noin paljon damagea? Sitten tulee simppaa ja 60 pinnan dropkickiksi. On kyllä sairas. Tää on kyllä oikeesti yksi vitun titaanien taistelu. Mä voisin varmaan melkein eellä executeen jonkun vihon. Oho, kato! Vuosisadan 102 pinnaa! 2 pinnaa! What? Ei, what? Ei. No.